Pizzassa. Ei mitä, ai on, ei. Tää kamera. Kysy on varmaan kyllä. Ja minun tekemät tuotteet, tämä on paras systeemi kokeilla näin. No niin, kato, osuuko jo? Joo, se on. Aika hyvä seri. Pitää muistaa. Joo, kyllä se sitten, kun mä heittäydyn kaveriksi ja ymmärtämäiseksi. Paljon maksaa. Kyllä se ei toistu. Sitten hakee ne pensselit saunassa. Joko se taas tulee sieltä? Lähtikö sä niin äkkiä, että pensselit jää? Onko kaikki sen näitä? Eikö se meni tonne? Thank you.
Okay.
Yhtä kanaa vähemmän ei kannata pitää.
kullakin jossain kohtaa toi jäätelyä. Ja... Vaikka nuo tietokoneohjelmat kyllisiä. Mikä? No puu.